sun syvällä sun sielussa. Mä laukean. Au. Tupla! Tupla! I'm cool. Noin. Uusinta yritys, tai siis ensimmäinen yritys. Ai, pitäisikö me mennä? Joo. Joo, Miska, älä ota tätä toista pyörää, koska se ei ole sun pyörä. Sä lähdet johonkin menemään, kun sä kuolit. Se ei ole sun pyörä, vittu. Sun pyörä on tuolla. Niin, se varmaan onkin. Miten sä tänne joutu? Niin. Totta, jännä. Jännä paikka. Ei jos sinne, minne jätit. Joku pitää johtaa. Matkaan. Mitä kautta me mennään? Mä menen sieltä, mistä mä haluan. Suorita reitti. Mitä kautta me mennään Mount Chiliadin huipulle? Koska mä en niinku halua ajattaa mutaria kauhean kauan väärään suuntaan, koska... Älä please, Miska, kaadu ja jäi jälkeen. Sano, jos sä kaadut, niin voidaan pysähtyä odottaa sua. Joo. Wow. Niin, mennään tästä tänne oikealle. Poistetta vitu moottori teille. Annatko sä mennä vasemmalle? Se vie sinne samaan paikkaan. Ehkä. Ei, kun tää lähtee väärään suuntaan. Tonne, tänne. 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 Minne? Tänne. Niin, joni. Ei, mutta tää vie... Tää vie vaan takaisin. No hei, kato. Jolo. Oho, kovis. Hei. Mä tein sama. No, mä tulisin. Ja vaan. Täältä. Wow, 360! Hyvä hiljaisuus. Jap. Päin punaisia. Jolo. Jolo. Hidasta nyt vittu. Olet ollut jo näin päin. Siis temppu. Hei, tsekkas tää. En nähnyt. Ei nähty. Wow. Mä ehkä näin ton. No nyt sä menit suoraan sitten. Nyt. Hei. Mä puhun kaupunkilaista. Hei, älkää nyt polkeeko täysin, vaan nautiskellaan tästä matkasta, mikä meillä on edessä. Niin, ja hyvistä jutuista. Ennen kaikkea niistä. Ei, mä en nyt halus huolestuttaa ketään, mutta missä me ollaan? No en mä tiedä. Koska me olimme juuri lentokoneesta saapuneet turistit Los Santosin, niin... Sulla on syytä huolestua, mulla on karttaa eikä mitään. Joo. Mulla on just saavuttu. Mitä me tehdään? Me vuorotaan Bemarit, eli BMX:t. Tietysti, koska meillä ei ole varaa mikään muu. Kuppemari, eli BMX. Eli siis, mä en tykkää mennä eteen ekana, se on liikaa vastuuta. Mä voin mennä, mutta... Suoraan sinne, se on oikea suunta, suurin piirte. Mä lähtisin enemmän tonne... Kun me mennään kaupunkiin, kaupungista pois, ja sitten haetaan se oikea suunta. Ghost Rider! En kuollut. Vähän kierrettiin toi kaupunki oikeastaan kokonaan. Tsekkas tää. No just näin. Tuppa! Tuolla se menee. Siinä mä endoon. Ollaanko me niinku jo pois kaupungista? Ollaan. No ollaan. Mä huomasin sitten, että rakennuksia ei enää ole niin paljon tässä. No, joo. Kiitti. Mitä? Sweet burn. Mut tämä matka tulee itseasiassa kyllä menee yllättävän nopeasti näin. No joo. No me mennään sinne Mount Chiliadille, että pyöräädään sitä alas. True. Se on aika nopea matka. Alas. Mikä kaatui? Mä jäin jälkeen. Hei, kato, eti palomerkki. Tuolla ollaan. Oi, tuolla. Voi tippu sun päälle. Mä luulin, että mä eksytin teidän, mutta olitte vieläkin tällä samalla tiellä, mitä pitkin me ollaan pyörryt aika vitun kauan. Vau, kuvi lähti. Hyvä, että mulla on näitä näin, niin voi aina löytää tosi.
Mulla on joku yksi flare. Säästäs. Lähtee niinku mitään. Onpas, on ihan siisti auringon nousu. Tää on lasku. Tarkastan kelloa ja se on nousu. Se on nousu. Siinä on thumbnail. True. Tää missä pääsee. Jetski. No, lähdetään jatkaan matkaa. Katsotaan, mitä kautta me päädymme Mount Chiliadille. Mount Chiliadille. Hei, mä oon meistä ainut, joka on opiskellut puolaa, niin mä tiedän ehkä, miten se lausutaan. Plus puolaa, missä puhutaan saksaa, mutta kumminkin. Puolassa puhutaan saksaa? Eikö? Ei. Puolaa? Häh? Puhutaanko puolassa? Ei puolassa, mun mielestä mitään saksaa puhutaan. Mitä puolassa puhutaan? Siellä puhutaan kurva. Mun mielestä, kurva. Eikö puola oo kieli? Totta. On. On, koska ne. Kurva. Nyt me hölmöiltiin. Tuossa on hyvä semmonen juttu, miska, please, leikkaa tuon pois. Viittaus 40-luku, että Puolassa puhutaan saksaa, no, mutta sit sä pilasit sun mahdollisiksi. Tiedätkö, mä ajattelin sitä kokonaan, että Saksa on miettinyt Puolaa, siellä on pakko puhua Puolaa. Ei, Saksaa. Saksaa. No, you know. Saksassa puhutaan Puolaa. Vaihtoehto historiaa. Puola, diktaattori, Adolf Hitler. Mä kävin valluttamassa Saksaa. Hei, yhtäkkiä juna. Nyt tieylitys ilma, että katsotaan kumpaanko sulta. Arttu has died. En oo. Oi vittu, tää mäkin. Solen gay. Tammakau, solen gay. Olen gay, tammakau. Häh? Mä katsoisin vasta äsken. Häh? Yhtäkkiä Mika. Siisti volti. Me hukattiin Arttu. Hei, kato ilmaan. Miksi mä lähdin pyöräilemään yhtäkkiä vaan tonne veteen? Näet sen veteen? En. Tee se uudestaan. Mä näen teille. Tuolla. Montako flareja mulla on? Seuratkaa minua. Hei. Seuraava etappi. Vinevuud-kyltti. Ei. No miksei? Me ei ole sielläkään asti vielä. Nope. Mä haluan, että me oltiin paljon pohjoisemmassa. Miten? Ihan vittu. Se lähettiin suoraan niinku jyrkästi itään. Lentokentältä. No ei sitten ollutkaan ongelma se, että me ollaan liian äkkiä siellä vuorilla. Ei näköjään. Ei oo kun meidän navigointi täällä. Tuossa on hyppyri. Niin on, mä katson ihan samaa. Siinä on meidän hyppyri. Kaikki yhtä aikaa. Kaikki kuolee! Tuperivoltti! Mä kimposin sitä sun flareista ilmassa. Mä sottin kimmokkeen siitä. Eipä. Ja mä onnistuin sen mun frontflipissä. Mä olisit nähnyt mikä kamera on mulla, tässä oli koko ajan päällä. Ja se GTA tekee. Hei, mä oon Kiljer kiiltä jo silmissämme. Hei, täysin alas, alamäki pyöräily. Niin mulla ei mikään muu. Mikään muu ei ole mielessä. Yppyy! Persekkäämä. Mitä että se on? Kuka sä olet? Huomai! Vankilasta etelä. Eikö mä olla nyt vankila niinku eteläpuolella, että se olisi niinku tuolla suunnassa? Ei. Meidän pitää käydä vasemmalla alueella. Me ollaan menty ympyrää, etelää, vasempaa pitää kääntää. Niin. Vieläkö vasempaa? Mä en kuollut. Näin. Et sä kuollut tänne. Missä te olette? Kaljatauko. Oon nähnyt. Joo, mä nähnyt joskus neljäkin. Neljä samassa. Ootko oikeesti nähnyt? Oon mä mielestäni. Mä en oo, mä oon yrittänyt etsiä. 3 on mitä mä eniten mennä nähnyt. Oon pistä sulle linkin. Pistä. Pistä nyt. Oikeesti 4 samaa aikaa. Supraa. Mä mietin sitä se on muuten klassikko video, mä näytin sen sulle. Mä oon yhtään asiaa mennä... Oli mä nähnyt ennenkin. Mä oon mennä yhtään asiaa, että se kysyä koko ajan, kun mä olin pyöräillä, niin otti Hei, siinä se häämöttää. Me tullaan ihan väärästä paikasta Mount tänne. Mä kuvittelen, että me tultais eri suunnasta tänne. Mitä tunnelissa tapahtui, niin se jää tunneli.
Siis mä totta, tiedän kyllä, että jos pallit ei kosketa, niin se ei ole homoa. Joo, ei, mutta, ei. Mutta mä tiedän muuten, että miten se niinku tapahtuu. Hitsi, mä koitan muistella. Koska pystytään alkaa itsekin ajattelemaan, kyllähän se tuntuu vähän ihmeelliseltä. Toistatko mä en kuulella? En usko tota neljää ihmistä sanoa aika. Kolme, no, mitä mä oon nähnyt eniten. True. No. Mutta jos nyt kaikki seisoo silleen, teikö niinku... Silleen niinku neljäs silleen... Kaikki kattoo tavallaan toisiaan. Yksi on semmoista... Kärjet osoittaa niinku samaa suuntaa. Niin tota... Näytä missä on nainen. Näin, mutta siis... Tai mies. Me ollaan niinku... tasa-arvoisia. Joo, siis, ei siis... Mies, mursu... Pitääkö meidän nousta ylös ja yksi sarvinen siis, nainen demonstroida niin, tätä hommaa? Ne, mutta siis tota, silleen, niin kuin, että kaikki seisoo, niin kuin, kaikki ne neljä miestä, se, tai naista, no miestä, koska neutraali. Naisilla on strapoonit päällä. No totta. Tai steroidilla kasvatut klitorikset. Mutta siis tota... Kato, Itä-Saksan kuulantyöteet. Siellä kato, vedetty treeniä vähän eri tavalla. Kyllä. Niin tota... Günther on saanut treeniä. Pitkä syvä hiljaisuus, jossa mietitään, että mitä just tuli sanoa. Niin, mietitään mitä tuli tehtyä. Nyt kun me kerran päästiin tänne huipulle, niin voidaan vaan miettiä, että mikä meni pieleen, minkä takia meidän täytyy aloittaa tämä alusta. Ei, alussa tätä ei kyllä tehdä. Tämä meillä on jotain muuta jännittävää. Ei, mutta täällä on läheskään kyllä jännittävää, että tämä olisi. No, tämä meni aika nopeasti. Mutta tämä ei ole tylsää, mutta sanotaanko näin, että... Uudelleen katselu niin kuin arvoa tällä ei ole. Niin siis mun yhtään. Jutuissa on niin paljon kerroksia, että näistä löytyy uudella katsomiskerralla aina vaan uusia tasoja. Mä pitää ajaa alas täältä. Pitää. Mitä kautta ajetaan koko nyt pohjoiseen suuntaan? Tuosta mastosta. Sitten pitää kannattaa muistaa täällä huipulla, että RT on jarru, ei RP. Seksuaalisella huipulla. Tää vittu. Hei, se oli ihan vitu huono juttu, come on. Miten nyt päästä edes tänne tasolle? Vittu, mä hoidan sut sinne ylös. Meillä on auringonlasku hyppäämässä, sä täällä jumitat siellä vitu aidassa. Ei vittu. Ota vauhtia. Meistä pää ja hyppää, äläkä jumita tollasin. Ei vittu. Äijät, meillä on mennyt jo 42 minuuttia vissiin tätä. 42 minuuttia, että mä en ikinä saa takas. Jep. Ei vittu! Sun pitää tulla kattoo tää. Mä näen tästä niinku murulla tätä häsekkää. Siis on toi niinku aivan säällittävä. No niin! Kyllä minä. Loista suoritus, Miska. Sitten kun vielä päästiin... Este reistä mun pitää tulla. Valitte ihan itse, no niin. Onko se tulee tänne ihan täysin, tökkää meidät molemmat alas täältä? Elähän tunnon kovaa. Ota laskuvarjo. Se laskuvarjo sulla pelaa, kun sut naama elää kallio. Oop! Ja wow. Menikö auringonlasku? Ei tuolla se vielä ole. Just loput on tosta. No niin, mennään vaan. Let me get a soul clap. Oi. Mä en kuollu. Mäkään vielä. Pääsin edes hipputin laskuun. Mä en kuulu meidän näin puhuttiin. Tää on tää mielenkiintoisen osa, että sä pitäis kaikki pyörittämään spuoren rinnettä. Oo! Ja niistäkin meillä on vaan yks kuvakulma. En mä tiedä, auttaisiko tässä tilanteessa monta kuvakulmaa samassa tilanteessa. Mitä me siitä keksitään? Mä oon tullut semmonen hentain Akapio Racing Team. Mm. Minä ratsastan. Oh, en tule tosi yksi. Keisarin nyrkki. Joo, eiköhän... Tähän semmonen fade out. Tervetuloa panojunaan. Fade out. Sanoin jo. Oi!